Keski jäätyy auton alle. Kymppi jatkaa. Siinä lähti. Hyvä. Paljonko sillä oli? Ai se lähti kympin tuo. Oli se kuusamon puolta. Paljonko sillä oli tuo? Ei mistään. Sanoitko sä ajat sille tuolle Kosomopojalle? En minä. Kuka se huusi tätä? Vitosen kääntö ja kymppi jatkaa. Nekin ottaa silloin kun kymppikin ja sun vitoilla tuossa, niin tuolla vähän listannutkin on numerot, että sitten menee eteenpäin suoraan. Ja vitosen juoksijat kääntyy, kymppi jatkaa. Hyvä, hyvä. Ja vitosen kääntöpaikka, kymppi jatkaa. Vitosen kääntö, kymppi jatkaa. Vitosen kääntöpaikka, kymppi jatkaa. Vitonen kääntyy, kymppi jatkaa. Ja Vitskan kääntö, kymppi jatkaa. Jo hyvän näköinen joutu kisaalta, tässä on porukka. On joo, se tien tagalta tuli johtani. Ja vitosen kääntö ja kymppi jatkaa. Ja vitosen kääntö, kymppi jatkaa. Hyvä, hyvä. Ja vitosen kääntö ja kymppi jatkaa. Ja vitosen kääntö ja